No niin. Nyt aletaan sitten ankkailemaan. Ankkataan. Mistä se tulee? Tää on Tamblani. OK. Hakkonen. Otetaan. Tässä oli muuten yksi homma, kun mä eilen tankkasin 95, niin niin kävi silleen, että rupes nykimään mopo. Ei toiminut ollenkaan. Ihan paska homma. Nyt mä en taas nähnyt litterit, että sillä nyt ei ole mitään väliä. Mä vaan bensaa tulee, niin se on tää asia. Aha, se on täynnä. Paljon siellä on vielä? No ei paljon mitään, mutta alkaa nyt mennä. Koko rahan on tuosta. Mä muuten nappin ihan perseillä tankata. Mun mielestä nesteet ja tepoli on parhaimpia. Mm. Nappin siellä on tää paska. Kyllä saa. Oho. Joo, me ollaan täällä kolilla tosiaan. Mä en yhtään tiedä mitä elämää täällä on, mutta ilmeisesti täällä on matkailijoita aika paljon. Tämmönen matkakylä suorastaan, että saadaan niinku semmoista kesäistä tunnelmaa. Mitenköhän tää nyt meni, että mä en muista näin. Mutta näihin bensatankkaustunnelmiin.